Joo, tuli armas aika. Tää mulla on mitään perkele. Maalata. Maalata rajaa tuo. Katsotaan miltä ne näyttää tuota yläilmastosta. No niin. Nyt se mitä sulla on poikki. Ja vielä se tätä kautta poikki. Vaaran sahalle tuota kokkoolin tässä. Kun olen sievästi, niin ei lähinnä mennyt maanlaaksi tuota pohjaa. Pysyy tuota tallessa. Vaaraa saa alettaa sitten tuohon. Puraan tuohon. Toiselle sahalle. Toiselle sahalle riippuu kun minä näitä saava. Minä luulen, että mahtaa mennä tuota. Eduko on kuivia. Mahtaa tuota olla, että joutuu vuokilalle purkamaan. Tulee pari, melkein kaksi nippua tulee noita vuokilan tokkia. Yksi, kaksi, kolme.
tää hiljalleen vinssalla, niin saa itse purkaa ihan alle niin tarvittuna. Se on niin vaikea pyöräkontilla aika puraa, tai ei nyt vaikea oo, mutta tuota niin. Ei oikein oo väliä muuta vasta laittaa, kun huomaatte. Täällä on aika hiljaista koitupujien osalta. Oli niitä koivuja tuossa päätiellä, mutta ne taisi olla, että ne ei ollut likimainkaan tuota sitä kuusipintaa. Mennään vaan tätä kautta, kun se seuraava pino oli täällä kuljettajan puolella. Näköinen taivasta, onko tuo Utua tuolla vai vessaje. Toivottavasti sitä ensimmäistä. Ai kauhean kuvin kyy. Kylmiä värre. Ai se on pitänyt. Thank you.
tuolta sahan pihalta, mitä on tuonne tuota tukkikuormia täyttänyt, 6 tukkia, niin nostelin ne sieltä kyytille. Ja täällä oli ihan niin kuin 100% varma, että täällä ei joku puolitoista nippua. Minä tuonne tohtiin sen tuota ottaa tuonne pohjakuormaksi. Saatiin vaan pois, niin ei muuten ole pitänyt sitten lähteä sillä sahalla ajamaan mutkaa. Se tekee tota, mitä se tekee. Tekee sen ainakin 35 kilometriä lenkkiä. Ja olisin sieltä lähtenyt hakemaan tämän jälkeen. Niin minä ei kato sillä sahalla olin. Sahalla olin tuota ja vein sinne kuorman. Niin minä ajattelin, ne on samaa ottaa siihen. Matkaa kaahen, kun sulla on mustat pilvet. Sillä että se on nippu pitänyt niin täyttöjä hakkeen, niin sillähän se on tuota, niin kannattanut ajia sinne sahan pihalle hakemaan, mutta ei niin näin. Joo, täyttö on, kun niitä on pidetty niin täyttöpuina sieltä niitä tukkeja. Niin tuota. Tein vähän niin kuin väärin päätä, lähdin tänne mettään sitten täyttää. Periaatteessa täyttää. Risteyksessä on vielä, siellä vissiin oli vielä 3 tukkia, kun siellä on. Minä olen ihan 100% varma, että tämä tuota sorruttuu tämä kuoppa tähän. Ei sorruta. No joo. Nyt tätä tultiin tuota valtatien reunaa saa nähdä. Kuin tässä on valtava tota liike. Pitää mennä vähän merkkipuita tuohon väliin. Ei mene aivan sekaan. No, laitetaanpa siihen. Yltääköhän noin. Näyttää kyllä, että on niin pirun kaukana se kyllä on. Kyllä siihen justiinsa onneksi. Laitan itsekin huomioliivin päälle, kun sattui niin tummat kamppet päälle. Eivät aja pirut yli, tai kettingin piti ottaa, kun on tien puolella kettingin koulua. On kaukana, tai se sopivan kaukana, siis on kerran tämän minuutta yltää otto. Näitä on kohan, näin ei varmaan lupaa haettu, kun näihin ei ole vielä lappuja tullut. Huomaatuslappu. No. Meitä on vähän lähemmästä, se on vähän pystymässä tuolta, että niin ei ole niin tuota
raskasta tulla ylettimelle, kun vaan pystyssä vettää sieltä vaakatasossa. Vaakatasossa repiä sitä tuntua. Venäjän kuusi tukkia, nää oli kans yhden mittasi. Yhden mittaista tukkia oli vaan. Gothenburg, helppi Göteborgista asti, kun täällä on autoja ajamassa taas lopu. Aurinko oli vaan sulla oli Gothenburgia. Näiden puolella on kyllä Tukholmastahin on autoja ajamassa tuossa. Kun ne tekee sitä sähkölinjaa, niin ainakin lukkee joku ITS Stockholm. Lukee niissä autossa, että kaiden on sieltä. Niitä on niin paljon minä tulee. Ei ne ainakaan on niinkö joku vaan ostanut semmoista autoa, missä ne teivitkö niitä minun heti mottulutteita autoja. Mutta ne on tietenkin niin isot volyymit siinä linjatyömaalla, että ne vaan loppuu yksinkertaisesti. Kalusto täältä. Paikallinen kalusto on omissa urakoissa, mitä on. Mitä se on? Urakointi homma, joo. Yeah.
mitenkään kovin rumalla kuormalla ajaamaan nää kahdessa, mikä resuupetta tämä on. Sinne vielä vähän semmonen keskivaa. Tulinen vaan keskivaa. Saadaan päälle sitten semmonen jynkki laittaa siihen, niin se on sitten tolopapuuksi. Tämmöisillä paikalla se on hyvä, että se on se nosturikortti olemassa, mikä ei vuosi sitten, kun se oli kesäkä, ne touhuttiin ne kortit, kun tuossa on katsot tuota tietyömaa tuossa lähellä, kun ne korjaa tuota Malmitietä, niin. Se ei ole sen verran iso operaatio, mutta siellä hyvin herkästi saattaa olla tuota arbeitsmiljöön porukka kanssa, eli työympäristön valaavua tarkastajia. Pitääkö ne odottaa, että ne tulee tuolle? Ne tulee tuollaisessa sykleessä tuolta takkaan päin, kun ne tuota, sillä asfaltin veto on menossa, niin se tulee tuo yksi letka tuolta kerralla, niin se tuli minäkin. Ja vähän siitä kielessä aina. Pikku rauha aina lastalle tästä etusetikosta. Yhdestä suunnasta tuota kalusta. Minkä vahvuuden sinne pakkaan tuonne laajan? Sopisiko ne nuo? Katsotaan, että sinne alempaan. Rynkyttämällä aukasta kooraa, niin se ravistelee tuonne pomppaan. Siihen kestää aavistuksen verran harjaa olla. Nyt ei mennä tuolla Suomen puolelle, kun mennään, niin siinä ei ole kuin Aavasaksen ja Palaringin välillä se rautasilta. Kyllä
Kyllä on mahtava ilma. 20 on lämmintä ja kostea tuommoinen tuuli, niin jossa etelämaissa on kostea lämmin tuuli. Meillä yrittää saada tuon nipun päätykin tasalleen. Kun... Sehän ei ole näyttely, kun sehän menee tietenkin jotenkin periselle, kun näyttely turvattiin. Täällä alkaa horumaa tässä. Julkisella paikalla oikeastaan alkaa murehtimaan. Niillä oli puutti puolossa, se meni valta ja arvi tosta kautta. Laivan lippu. Valtaa kuitenkaan sitä, että
kolaget, eikö ne ole joskus muinkaan satoja vuosia sitten, niin oo. Oo päässeet tuota. Siinä oli jonka malli esimerkki, mitä ohitit. NXM, se oli rekkari. Niin, niin tähän mitä sinne Napolle on ja Aapeli Aatuhan yritteli sinne, vaan ei piru tähän, ei. Aapeli päässytkö tuonne tuo Purskiseleenoseen, missä se nyt Ukraina on. Eikö se siellä niillä kairalla tuota pyssäättäneet sen Sakeman, niin hyökkäyksen ne talavi oli, niin ne saartavat pitäisi. Saksalaiset sinne, tai venäläiset saartavat siis saksalaiset sinne. Ja ei se huolto sitten pelannu, niin sehän piru Aatun porukalla loppu bensapanssarivaunusta, niin sehän joutuu lähtemään häntä koipien välistä sieltä. Eikö se jotenkin näin mennä? Olisiko joku peruutuskamera laittaa tuohon kärryn perään, jotta näkee, että milloin sieltä auto tulee. Täältä ei näin niin ei yhtä. Siinä on vielä mennä loiva kurva. Tältä puolelta on ohituskielto viivutuussa, mutta tuosta sopii kyllä kaksi henkilöautoa rinnakkaan, kun kumpikin vähän nostaa kaasua. Keskisormi mersupukkille. Tässä laittaa melkein se kameravalavonta kyltti tuonne tien laittaa. Niin tämähän on nyt tavallaan kameravalavontaa, kun mulla on. On tuota kamera kuvaamassa tässä.
menisiköhän nämä kaikki tähän yhteen, niin voidaan kyllä vähän tympätä siihen jääpipiruun noita puita, niin mikä ei ole niin tympätä kuin tuon kaukaa alkaa kourallista purkkiin. Otetaanko tuolla kaasia jynkkyä, niin se pitää ainakin laittaa tässä vaiheessa. Tuota, se vielä sopii tuossa. Kummin pääsen laittaa tuohon tuon jynkkyä. Saatiin viitä ne eteenpäin. Pikkuinen tämä tuli nyt vähän väärin siinä mielessä tehty, että tuli kaikki nuo päät laitettua tasalle, sen pitäisi laittaa pikkusen eri tassoa, että ne menee nuo piparkat tyvet nipulla ja yli tuosta. Mahoton näitä kaiken maailman elukoita täällä. Se on tuossa semmonen sopiva paksu vipuukkuu, niin mä äänetän mä likemmä.
Siinä on taas merkkiä merkin perään. Punatäpläset on yhtä erää ja tuolla ylhäällä. Ja sitten tuossa menee viiva, niin siinä on yksi erä. Sille laitan kans tuota puseeron ja mukiin, kun se sanoo, hän ostaa ne, mutta sanoo minä, että eikä niitä sulla tarvitse niitä ostaa. Minä ne voin. Ollaan ihan omastakin pussista ostaa. Oota tuota penskanaani on jonkun kopeikan antanut rahaa. Tyhjä ratas. Kärnissä on kuullut tommonen kolokutus. Noi, mihin tämä jää pyytä tänne? Ei se jää hirveä. Eikö sitä varmaan kuukausi toista aikaa? Mitähän siitä on aikaa, kun sä sanoit? Tuossa ei oli semmonen ajaja, että ei varmaan ole. Ei varmaan ole väestö. Tää väestö nyt hiaa. Otetaanpa se vilikuti ja väläkytiin siitä. Katsotaanhan miten se tuota liikenne hiastuu, kun mennään sitomman tuohon. Kuorma, panna mä kameraan. Talo. Tulee joka paikassa yhtä välinpitämättä. Se ei sota vaan oikein keskellä tietä, kun tulee auto. Ihanpa niin jo. Vähän niinkö vittuillakseni, jos käy kirkkaan liivin päälle oikein.
En oikein mustissa vaatteissa täällä jo. Nää pitää ollakin eri vaatteissa. Ollakin heijastin kamppeita. Touhu. Pitkälle meni tuo. Ruostassa tuo kettingi, niin se ei oikein hui. Onko se ihan oikein? No. On se ihan oikein. Niin, ja se mittaa vielä haravoja tämä. No. Tiekin. 7-4-kanttinen Volvon kanssa kyllä meni. Hyvää vauhtia on. Huhkuhan se peni. Oli kyllä imu jäänyt päälle. Tullaan taas. Isolla kaas. Täällähän on yökhurtti purkki onnekin. Mä vaan ottamassa nuo törkyset pois. Joo, tiedän, että lehtipuhali olisi hyvä, mutta ei ole tilaa tuota. Tilaa semmoiselle, missä pitäisi sitä. Ui. Mistähän me... Öljyä oli. No. Öljyä, eikö se tuota... No perkele.
Muuta pitää kiinni. Tukehtun. Mikä kohta se oli tuossa? Elikkä se kärry käy. Mikä täällä on märkä? Oi vittu, kun on hangannut tuu. Toinen. Mistähän se tuli siellä? Perkele, väärä keppi. Viittaa vetää. Ei sitä tää ylhäältä, se ei oo valu. Oisko se pikaali? Ei se pikaaliitinkään oo, kun sehän on. Ne on kuivi. En minä, eikä sinä näkyy. Tää ei täällä oo tullu semmoista hydrauliikkaa. Katsotaan, mennäänpä ihan. Tuolta on merkä tuota. Alalohko. Tuolta on valu. Joo, mikähän se tuo, vähän sinne letku löysi. Pikkusen pyörii tuossa, tai lenksut. Pitää hallilla kiristää, että tässä on. Tähtöön vetä nostelemaan. No niinpä tietysti. Minä että mistä se alkoi puheet kuulumaan. Puhelin taskussa oli jalankaa vasten painanut. Instagramin joku story alkoi puhua. Semmonen, eikä se minä lähden lasettamaan. Tää tämmönen tästä nyt tuli.